Mikael Böök, oletko utopisti vai realisti? Me elämme nykyään utopiassa. Meidän täytyy päästä johonkin muualle. Haluaisit puuttua hyvin suuriin asioihin, jos tulisit valituksi. Muun muassa EU:n perustuslaki pitäisi mielestäsi kirjoittaa uusiksi. Miten se pitäisi tehdä? Jaa, se pitää varmasti puhua ympäri useita europarlamentaarikkoja. Niin, Euroopan parlamentin jäsenillä ei ole lakialoiteoikeutta. Miten lähtisit sitten toteuttamaan tuota tavoitettasi? No, siihen on kyllä vankka perinne. Altiero Spinelli on luonut tähän hyvän platformin. Miksei nykyinen laki kelpaa sinulle? Se on aivan liian monimutkainen ja se on oikeastaan vain vapaamarkkinatalo-alue, tämä EU. Olet myös sitä mieltä, että EU-maissa pitäisi toistaiseksi palata kansallisten valuuttojen käyttöön. Minkä vuoksi? Se tuli liian aikaisin tämä euro. Ensin pitäisi olla poliittinen unioni. Tarkoitatko, että pitäisi olla liittovaltio? Kyllä tarkoitan sitä. Kannatat liittovaltiota? Kannatan. Minkä vuoksi? No, samasta syystä kuin ne, jotka ovat sitä miettineet. Spinelli jo sodan aikana, monet muut sen jälkeen sotien estämiseksi. Ja koska myös teknologia on nykyään sellainen, että täytyy päästä oikeastaan globaaliin federaatioon, mutta luulen, että se tapahtuu alueellisesti ensin. Miten Suomen kävisi osana tuollaista yhteisöä? Kyllä Suomi jatkaisi aika paljon niin kuin ennen, että minusta sen pitäisi tämän yhteisön keskittyä hyvin pitkälle ulkopolitiikkaan. Olisit valmis luovuttamaan Suomen itsenäisyyden tavallaan pois? Tietyissä kysymyksissä joo. Toisaalta sanot, että olisi siirryttävä avoimeen lähdekoodiin perustuvan digitaalisen valuutan, esimerkiksi bitcoinin käyttöön. Pitäisikö siitä tehdä EU-valuutta? Minä uskon, että tarvitaan tulevaisuudessa enemmän kuin yksi valuutta, koska esimerkiksi maataloustuotteisiin ei voi suhtautua samalla tavalla kuin autoihin tai sitten niin sanottuun älylliseen omaisuuteen, niin ei voi suhtautua samalla tavalla kuin vaikkapa asuntoihin. Onko se realistinen idea, että EU:ssa siirrytään? Joo, se on realistinen idea. Olisiko Euroopan keskuspankille virkaa, jos siirryttäisiin digitaaliseen valuuttaan? Kyllä, varmaan tarvitaan Euroopan keskuspankkia myös. Mainitse yksi eurooppapoliittinen ideasi, jonka toteuttaminen olisi lähitulevaisuudessa mahdollista. No, nimenomaan tämä avoin lähdekoodi, jonka mainitsit, niin siitähän voidaan lainsäädännöllä päästä, siinä voidaan päästä hyvinkin pitkälle. Puhut myös EU-laajuista optisista kuituverkoista. Mihin niitä tarvitaan? No, optisia kuituverkkoja tullaan ehdottomasti tarvitsemaan, jotta olisi kaistan leveyttä kaikille internetin käyttäjille. If you will be elected, about which issue would you like to write a question to the European Commission? Well, this fiber optical nets would be rather relevant area for me to intervene on. Mikä nyky EU:ssa mielestäsi on hyvä ja mikä siinä on huonoa? Nyky EU:ssa on huonoa. Aloitan siitä, että se on feikki. Se ei ole unioni. Feikki. Se ei ole unioni. Se on vain vapaamarkkina-alue. Se ei ole todellinen unioni.